Hei ja tervetuloa katsomaan, kun kaksi tämmöistä amatöörijantteria lähtee metsästämään täydellistä kierrosta Kukonkoivun frisbeegolf-radalle. Mukana myös joka väylältä drone-shotit, joten video toimii myös esittelyvideona Kukonkoivun radalle. Pidemmittä puheitta, mennään videon pariin. Noniin, ollaan saavuttu tänne Kukonkoivu frisbeegolf-pyhättöön. Pelataan Lyytysen kanssa parigolfina täydellinen kierros. Sanotaan näin, että odotukset ei ole kovat, mutta eikä niin, että tavoitteena on paari. Paari vähintään. Eli vähintään olla. Toivotaan, että päästäisiin jopa alle. Let's go! Lähdetään tykittää. Ensimmäinen väyläpaari 380 metriä. Vähän kääntää oikealle. Korituvalla. No niin, Lyytisen ykkösheitto. No. Se on putilla. Eka väylä. F5, pikku antsa. Ja korilla ollaan. Onko se sama puu? Ei. Sitten se avaus päätyi tähän. Korille ehkä 5 metriä. Ja onhan se. Ja pirkulla aloitetaan. Katsotaan toisen. Ei. S2-väylä, par 5, 234 metriä, entinen par 4. Tässä ollaan aika helppo pirkko. Joo, Lyytisen avaus. Lähdetään kiskoon. Tavoitteena puitten takia. No, meitsi lähtee parantamaan. F5 pikku antsaa. Kovaa hana. Nyt näyttää hyvä. Nyt on hyvä. Nyt on hyvä. Keskellä baana. En tiedä välittyykö kameralle, mutta siellä se on keskellä. Yes. Siellä se kori näkyy. Prodigy D4 haetaan. Par 5 Eagle mahku. Mä lähden rykäseen. Päätyy mihin päätyy. Lyytinen pelaa safein päälle. Vähän puskee. Rolleri. Ei korkealla. Rullaa siellä. Ei. Joo. Lyytisen kakkoset. Hyvin menee. Jaksaako ylös? Ylös jaksaa. Se on siellä parkissa. Joo, Lyytisen kakkonen päätyi tähän korille. Kävi 50. Ei, lähti hirveä sivu. Sinne meni. Noniin, M4 kuulemma, 3. heitto. Siinä se menee. Kieri. Ei. No. Jes. Meikäläisen 3 päätyi tähän pirkkuputtiin. Joo, äijä viimeistellä. Ja napsis. Tänä vuonna on aika paljon noita kyykäärmeitä tää liikkeellä. Joo, nexti 2-3 välin siirtymä. Kyyvaara. Todellinen. Tässä niitä on kuhissa. Vai mit? Joo, kyllä. Onko Lyytinen hieno keli? On aika bonari. UV4, lämmintä 20. Uhuh. Joo. Täällä 3.
Par 3, 64 metriä. Kori on tuolla koivun takana. 3. väylä paikallislinja, pikkukoivu yli Antsa, Saarekken päällä kääntää takaisin. Tää on herkku. Joo. Grolleri. Noniin. Lyytille lähtee Meitä rykimään. näyttää aina, miten tää toimii. Kulla. Pikku kämmen vaan. Siinä se lepattaa. Onko holari? Korin alla. Se on alla. Se on korin alla. Jes, siinä jatkuu. Joo. Lyytisen Pörö tuli tänne. Tää on siis ykkösen, että nyt se on pörö. Kuvataan näitä väyläesittelyjä. Joo, 4. väylä. Tällä hetkellä tulos 3 alle. Tahti on kova. Toivottavasti se ei hiipu. No niin, Lyytinen lähtee. Noniin. Avauskorille. Ai. Karks. Noniin. Joo, D4. Pöllänen näyttää. Pelastaa päivä. Mä otin pikku puuosu. Siinä se niinku menee. Kyllä se ui läpi. Pitkälle korin suuntaan. Se on varmaan aika jees, On. No niin, ja tässä vaiheessa mikrofonit ei pelannut, joten nopea voiceoveri. Tähän päädyttiin meikäläisen aloitusheitolla, ja tästä sitten Pirkko-puttikorille on ehkä 5 metriä. Ja meikäläisen putti ei tosiaan mennyt sisään, katsotaan mitäs Lyytinen. Ja laittaahan se, ja siitä vielä klikit. Näin. No niin. 4 väylän jälkeen tulos. -4. Tuolla on kyllä aika hyvin tavoitteessa ylhäällä. 0 oli se tavoite, mutta no alkuun on nämä helpot väylät. Joo, nyt se alamäki Kyllä se alkaa. alamäki alkaa jo. No niin, täällä 5. Par 4, 165 metriä. Pikku ylämäki tähän alkuun. Kyllä pääsee aloittaa. Alivakaa D4. Niin. Onne. Äsken toimi D4. Mäen päälle vaan. On ihan hyvä. Ja rollaa sinne. Vetää vähän tonne oikealle. Joo, Lyytisen avaus yrittää lähteä Kiskoon. parantaa meikäläisen. Mitä käy. Lähteekö rulla? Ei rulla ihan väärässä. Ai. No niin, Pöllänen näyttää. Tää on vähän vaikea, kun ei saada klippaa lopussa. Ei tässä suoraan tossa piikkinyssä. Aika monen tuuli. Kato pui. Pui läpi. On hyvä. Lyytisen 2. Tuo on hyvän näköinen. Ei. Meikäläisen 2 päätyi tähän. Ainakin 10 korille. Tosi vaikea. 3 puuta edes. Test. Vähintään paari tulee. Tää on semmonen tiputtu. No, sit ainakin puttaa siis. Sit se uppoaa. Ei huono. Joo, vlogiputti. Näin helppo. Sieltä. Väylä 6, par 3, 86 metriä. Kori on tuolla kummun takana. Tällä hetkellä tilanne on 5 väylän jälkeen 4 alle. Lyytinen laittaa korille. Päätään kisko. Ai, vetää sivusta ja puu.
Onko? On se Lähdevesi. lähdevesi. Noniin. Lähde suorittaa. Siellä se menee. Ei. Noniin. Kakkosheitto lähtee. Pölän piti vähän paremman. Mulla otti vähän puuhuun love. Ihan kevyt näin. Aika kiva. Aika kiva. Lyytinen lähtee sama idea. Yli menee. Vähän pitkä. Noniin. Tähän päädyttiin Arnosta. Helppo. Joo, saavuttiin väylälle 7. Kelionku, Morsian ja Äijä honori. meikä Honori. On niinku tästä kesää parhaimmillaan. Vai mitä sanoo? On. Joo, lähdetään yrittää tuolta vasemmalta taas alikääntöä. Tuossa on mitot. Par 306. Joo, Vähän Pölläsen varjossa oli. taisi kuvata se jo. Jos olisi Cannon Burn, niin voisi heittää tuolta yli. Kun ei oo. Lähtee vetää läpi. Ai keskelle jää. Kyllä metsi. Täällä lähtee vetää. Lähtää oikealta vetää. Kori on tuo takana. Nyt tulee hyvä. Aika korkea, mutta jaoksaa. Minne se tipahti? Jes, Lyytisen avaus päätyi tähän. Korille matkaa joku 25, 20. Joo, lähdetään tosta hakee. Pikku kämmen putti. Siellä se on. Noniin. Joo, Pöllänen näyttää. ei oikein mitään chanssia tässä, mutta tää jotain yrittää. Voisko? On lähellä. On lähellä. Melkein meni. Ei puhuta, mä en oo kuvausmies. Kuvausmies alkoi kuvailee. Drone lennättää, lähtee lentoon ja meitsi ottaa tästä M4 kun vlogiput. Vamos! Väylä 8. Sanotaan näin, että tää on meille aika paha. Tää on vähän vaikea joo. Tavoitteena on paari. Ja töks. Ui läpi. On se hyvä. Meikä kisko tohon 20 metrin päähän. Noniin, Pöllänen kisko. Ai. Linko alettiin pelaa. No niin, Lyytisellä taas tämmönen forkkuhaku. Ja hyvän näköinen, on ehkä vähän lyhyt. On ihan hyvä. Joo. Lyytisen pirkkuputtu lähtee tästä. Aika korkea. No, ringis. Noniin, Pöllänen näyttää.
Joo. Sinne se jää. Joo, meikäläisen paaniputti tosta. Pöllänen lähtee kiskoon. Hyvä läysi. 135. Par 4. Tähän otetaan elämä eikä iigle. Noni. On hyvä. On hyvä. Ei jaksa kyllä. On hyvä. On. On se väylä. Kyllä se ui sinne. Tosta vähän rystyllä. Ei se suorista. Se suorista. Ei. Eagle. Joo, Lyytinen heittää tosta korjalle, niin mä lähden runna. Aha. Nyt on oma linja. Pitkä. Ei huono. Aika kiva. Okay. No, Lyytisen Eagle kokeilu. Aika kiva. Se on ainakin Yritys. parkissa. Korin alla. Takas Pirkku. Joo. Aika helppo. Yes. Yes. Perälinja jatkuu. Tulos -5. Joo, meillä on vähän murheita akkujen kanssa. Puhelimesta Dronesta toppuu kohta akku, mutta yritetään pärjätä. Joutuu ehkä lähteä hakemaan varavirta lähteä. Mutta ootas noin. 10 väylä. Takaysi eka väylä. Sitten lähdetään hakemaan Kääntää tiukasti. rystyllä. Oliko Paikallisen liian aika? linjalla. Ai. Obsidian. Ei liian suora. Suoraan ja ei riitä. Jep. Noniin. Lyytisen avaus päätyi tähän korille. Haetaan pitkä pörö. Ainakin 15. Ei. Pöllönen viska. Pitäisikö ottaa eri? No lähdetään. Ei saatana. Jes. Tää on tosta helppo paari. Alko tykit. Niin mitä? Äijällä on joku skabaali tässä. Ui saa. Oli kevennetty tuo. Mitä syyppää tosta tohon ylös? Kanin loikka. Intissä harjoiteltu. Oi. Naps. Sieltä. Noniin. Väylä numero 11. 103 metriä par 3. Pikku alamäki, vaikka opaste näyttää +1. Lyytinen varmaan heittää tuolta forkulan. Se on semmonen pikku kämmeen tuolta vasemmalta, niin pääsee korille. Meikä kun ei osaa, niin lähdetään heittämään vaan rystyllä jotain kovaa ja toivotaan, että päästään jonnekin. Kädetkin on ihan pihkas. Sinne vasemmalle meni. Kämmen. On hyvän näköinen. Kääntää oikein. Oi. Se on siellä korin takana vähän. Metsin soolapörö olisi tässä tarjolla. Eiköhän upoteta. Onhan se. Naps. On se. Joo, tultiin tähän 12 väylällä.
Tämmönen Par 486. Drone taas lähes ilmaan. Eipä tässä. Onko hyvä drone? On tää ihan hyvä. Hei! Noniin. Lähdetäänkö kiskoon? Lupa myönnä. Jes, Saa Lyytinen suorittaa. avaa. Nyt on hyvä. Nyt on tosi hyvä. On. Kato! Ei vitsi. Ihan käsittämätön avaus. Ei oo huono sekään, jos ei osu. Ei näkynyt ihan kunnon kiekko, mutta sinne se meni. Meitsillä on vähän pidempi. Se on tuo aika sweet spotissa. Sieltä varmaan saa ujotettua ton pörön. Tää on mun mielestä ehkä kukonkoivun vaikeimpia väyliä. Täällä on muutama semmonen alaväkiväylä, niin nekin on aika ikäviä. Katsotaan. Tää on kyllä hyvä. Tupla mando. Oikein vasen puut. Näkyykö ne? Vähän huonosti zoomaan korjon. Tuolla Mando kyltin vieressä. Joo. Lyytisen läheri. Noniin, lähdetään kämmen. Korille melkein satku. Vähän lipsahti. No ei se huono. Ei se huono. Se on tommonen varma. Mä voin lähteä hakemaan. Joo, ei vissiin Se mun seura. Ei mun seura vielä. vissiin kelvan. Täytyy mennä ainakin tänne puun taakse kuvaan. Ai mikä keli. Tos muuten sijaitsee toi urheilukenttä. Jotkut tykkää käydä siellä juoksemaan. Tää on vähän liian lämmin, sää kyllä sellaisen. Sieltä lähtee heittoon. Ei Kyllä jaksa Mandon ihan. läpi. Siinä se menee. Ui. Tää on ihan hyvä kiekko. Jep, Lyytisen kakkonen päätyi toho. Se olisi pörö. Pörö. Vaikee on kyllä. Ei. No ei. Ei. Otetaan sama. Korkee. Pölänen näyttää. Sinne se ui. Korin alla. Ei haittaa jos äijä missä. Kyllä meitsi upottaa. Oho. Joo, meitsi näyttää. Ups. Reppu seläs. Se toimii. On helppo. 12 väylää pelattu. Tilanne tällä hetkellä 6 alle. Sanotaan näin, että niinku alku oli kova, sit vähän hyytyi, mutta kyllä tää tästä. Nyt lähdetään kaverille latailemaan akkuja ja tullaan sit kohta puolin takaisin. Tullaan finissaa tää roundi. Pääsee heittää tonne mörriin kohta tosta ylhäältä. Kello on 2:15 ja puoli 7 alkaa futisreenit. Niin, se on tärkeä se futis. Se on aikataulu. Eiköhän me kerätä. Eiköhän se kerke. Tästä nopea. Onnistu. Meni ihan pitkäksi. One eternity later. Pienen tauon jälkeen tultiin backiin. Ja nyt saatu tähän hätään drone virtaa. Ja no puhelimeen tullaan jälkikuvaa sitten noin väyläesittelyt. Pöllönen pääsee jatkaa. Noniin.
Toivotat liitää. Suoraan vaan. Tässä. Ei. Siinäs menee. Vähän tuuli puskee. Puskee kyllä tuulta, mutta se mitään. Tulee takas. Ei. No keskellä vaan. Tuo on kori. Joo. Vähän repi, mutta kyllä se sinne meni. Meni. Ei huono. Jep. Lyytäsen kakkonen. Ai ja. Epäonnin. Kolmas heitto lähtee tosta. Tuohon päädyttiin. Siitä lähtee. Liikaa hyssä. Vasemmalla. No. Kämme heit. Ai. No, kipeillä. Sitten lähtee pari putti. Ai. Lähellä oli. Lyytäsen paariputti. Eikä laitsi paarinostotusta. Jes. Sitten pikku siirtymä. Pikku siirtymä. Päivä. Ensimmäinen bogi. Ai. Tauon jälkeen vähän kankeutta. Tulos. Ei voi mitään. Tulos -5 tällä hetkellä. Väylä numero 14. Par 399. Tosi tiukka ränni. Tämmönen 100 metriä just. Suoraan vaan. Lyyttinen avaa. Lähteekö rulla? Rullaa Rullaa vasemmalla. väylä. Kyllä se heitto. Kerran nousunut tuonne renkaaseen, mutta se olikin aika hieno heitto. Taas nyt. Lyytysen kakkonen lähtee tästä. Kori on tuolla. Kiva kämmeen tosta. Töks. Pelataan vaan korjalla. Joo. Se on siellä. Siellä se on. Sieltä se pöllän viskasee. Mä näytän. No niin, Lyytisen paariputti. Noniin. Yes. Joo. Väylä 15, par 359 metriä alamäki. Kori on tuolla metikön takana. Pölään pääsee kiskoon aika. Uskallan väittää, että yksi Suomen vaikeimmista par 3. On kyllä ainakin mittaa. Tulee ihan kivan Nyt on näköinen hyvä. ässä. Mene metän yli. Me. Mene. Se Mettään jäi. se jäi sinne mörriin. Noniin. Metsin vuoro kiskasta. Jos metä yli pääsee, niin se on ihan positiivinen. Hyvin ottaa tuuleen. Ai. Valuu kyllä vasemmalle. Vetää vasemmaan. Ei se huono, ei huono. Lyytynen on tuolla kuusen takana kakkosella. Kori on tuolla päällä. Mänty se on. Noniin, Noniin. heitä niin. Tulee porukkaa perseestä. No ihan hyvä. Piikkihyssi. Näyttää ihan hyvältä. Menikö pönttö? Ei. No niin. Paariputti aika pitkä. Katot. Pöllänen kiska. Toi on helppo. Ei riitä. Yli. Lyytysen paari.
Ei riitä. Ei. Sieltä. Onko kommentteja? 2 bogia putkea, aika nihkeä. Ei ollut kuin paari välissä. Ei, oli se bogi. Häh? Ei kun, Äsken ei se kun väylä päällä. olisi yksi väli. Yksi väli olisi. -4. Tavoite oli paari. Katsotaan. Joo, tässä on tämmönen tie siirtymä. Väylä 16 kolmanneksi viimeinen väylä ja 186, pari 4. Sanotaan näin, että meille pirkku on aika vaikea, mutta paari tähän pelata ennen kuin pelata. Nyt se avaus. Ai. Kyllä nyt lähtee hakemaan aika kovaa Antsa. Lähti joo. No niin, Pöllänen lähtee pelastaa tämän tilanteen. Nyt se on niin paska avaus, että se ei tää F5 väylälle vaan. Siinä se menee vähän vasemmalle. Sieltä jatkat. No niin, Tästä lähtee. jatketaan Pölläsen kiekoli ja Pöllänen 2. Metsin 2. Pitää vähän kääntää oikealle. Katsotaan, kunhan pääsee läpi tosta käpystä. Menee läpi. No se on ainakin läpi. Vähän Ei se huono. sovittiin vähän tässä. Mulla on ihan safeissä paari, niin Lyytinen lähtee hakemaan. Jos tulee takas, niin Tulee S. Ai no Ja puu avusti. Lyytisen kiekolta jatketaan. Lyytinen heittää kämmenen. Se on putilla. Joo, Hyssälä tosi tiukka, mutta väistetään puut. Kato kun vetää. Onko sisään? Ei. Lyytinen on tossa ringin reunalla. Katsotaan meneekö. Pöllänen kiskas. Onhan se. Seuraava väylä. Numero 17, 83 metriä. Lähtää kiskoon. Olen ottanut holarin tähän ennen. On se Katsotaan lähteekö nyt. Joo. Vähän vetää liikaa Ai vasta. vähän. Metsi kiskasee kämmenellä tuohon 5 metrin säteellä. Ei riitä. Joo, eihän noi avaukset nyt lähtenyt, ei tullut holarin. Sitten on yksi pelikirja tossa. Tietä pitkin. Tie autti ja sieltä tulee auto. Sieltä lähdetään. Näin. Pöllänen vielä näyttää, miten tää oikeasti toimii, tää tietä pitkin heittäminen. DD3. On varmaan aika Jes, Lyytisellä oli parempi. Mä 15 korille. Lähdetään vaan hakea. No ei huono, ainakin varmaan pari. Noniin, Pölläsen vuoro kiskasta. Näytä meille pörö. Näytäs. Uppoako? Vähän pitkä. Tähän se meitsi ländäs. Tää on sieltä pois. Kello on 20:04. Oltiin täällä joskus 11:30, niin sanotaan, että alkaa vähän painamaan 3 tunnin yöunilla. Niin No jep. ei ole enää tahti ihan sama kuin alussa. Joo, seuraavaksi 18,93 metriä. No meikä lähtee. Suora.
Vika väylä, niin laitetaan kaikki peli. Lähtee oikealle. Metsin vuoro. Nyt lähtee. Ei. Liikaa antsa. Sama ongelma. Olisiko tää vika heitto? Ja puu. Ei. Päällä se vuoro. Nyt tulee omat linjat. Kori on tuolla. Pöllä lähettää jotain tuolta. No, kyllä se sinne korin alle. Meidän Lyytinen pelasta tämä kato. Akuri. On se. Hei. Siinä oli 18 väylää kukonkoivussa. Kyllä mietteellä. Ihan hyvin lähti käyntiin, mutta tauon jälkeen lähti alamäki. Meikäläisen mikrofoni ei tosiaan toiminut tässä lopussa, niin nopea voiceoverina plattiin 4 alle 18 väylää. Päästiin tavoitteeseen. Ja jos pidit videosta, niin laita tykkäys, tilaa kanava ja ensi kertaa. Kiitos.